Kapitalismi tekee susta orjan paksille. Silleen luodaan yhteiskunta meidän lapsille. Ja seuraaville seuraajille pohjat on kaivoo. Auringonlasku horisontista pidättelee mun raivoo. 300 000 ilman duunia dingossa. Kaikki mukaan kunnossa yritetään nuori brainwashaa. Systeemi frontaa, pistää vasemmiston kontaa. Sekailija paasi painoin sekin uppos konkaa. Elä miten ajattelet on se elämäsi anti. Simo meidän kouluston linnas mielipidevanki. Muka ilman koulutusta jo elämälläs pricey. Pitäis ylös nostaa host ja muuta oikeesti shaisi. Liian moni on jo orava pyörää kaapattu. Kuudes ateisti mulle spreikannut raamattu. Turha boustaa, meidän pitää oppi joustaa. Babylon on päässä, sinne vielä noustaa.